morjesta. Olisi taas mönkiä videota luvassa. Tämä on siis tää Rally USA 250 ATV. Elikkä nyt olisi vuorossa kaasarin vaihto isompaa. On tässä koolla vähän eroa. Niin tosiaan täällä on alun perin tämmönen 30 millinen MV30 P1A TK-merkiltä. Tämmönen kaasari. Tätä samaa oli 28 millisenä ja 30 millisenä. Eli samalla rungolla, niin mä en tiedä, että kumpi tämä on. Mutta tämä siis oli se 30 millinen. No, tämähän tulee nyt korvaavaksi 34 millinen. Eli tää on niinku huomattavasti isompi. Kun näitä nyt verrataan, niin tuohon on lähestulkoon tää isompi, niin kuin tän isoveli, tän vakiokaasari. On tässä niin kuin vähän eroavaisuuksia, mutta loppujen lopuksi aika vähän. Eli liitokset on lähestulkoon samat ja sun muuta, että ei niin kuin hirveästi ole heittoa tai tarvitse tehdä paljon modauksia. Paitsi, kattokaa tätä kohokammiota. Mä näytän tähän suoraan. Eli täällä on nyt tällainen juttu, että tässä on tuo kohokammio noin vinossa kulmassa. Ja ilmeisesti, tai no ainakin yleensä kaasareissa, se pensan pinta olisi hyvä olla niinku suorassa, niinku tavallaan ton tiivisteen kulmassa. Ja no jos mä nyt tämän lyön suoraan tämän tilalle, niin se on aivan vinossa. Koska tässä on ilmeisesti ihan suora tää immukaula ja tässä vehkeessä tää on mutkalla, niin kuin varmaan huomaattekin. Elikkä jos mä tämän käännän tavallaan, tämähän on niin aivan symmetrinen, eikä mä voin pyöräyttää tää ympäri. Niin mä saan sen kulman säättöä näin ylös, niin silloin mä saan sen kulman tähän lähestulkoon suoraan. Ehkä huomaattekin, nyt se on niin kuin lähestulkoon suorassa. Eikä sillä lailla mä ajattelin saada se ongelma korjattua. Mä jouduin pikkasen modaa tätä imukaulaa, tai no parantelemaankin. Eli tässä oli järkyttävä pykälä tässä kumin ja alumiinin liitoskohdassa. Nyt siinä enää ei ole mitään, niin nyt virtaa ihan älyttömästi paremmin. Se oli kyllä tosi pahan näköinen. En tiedä minkä takia oli semmoista vittity tämmöiseen jättää, mutta nämä on halpis tuotantoa. Mutta joo, ja sitten mä jouduin tätä pikkasen isontaa tätä, minkä tää kaasari tulee kiinni, tätä reikää tässä, että se menee tähän. Näissä oli niinku ihan pieni heitto, noissa olisi 2 milliä tai jotakin, että sai tosiaan se kaasarin tähän menemään. Ja tämä nyt on ihan pikkasen liian pieni, oli se 2 milliä. Tämä puoli tässä, mutta sillä nyt ei mahaa mitään. Eli tämä puoli on 3,4 ja tämä oli nyt 3,2 sitten. Ja eli tuo kaasari on periaatteessa pikkasen liian iso jo, mutta eipä se vaikuta juurikaan mitään. Virtaavuushan siinä niinku ratkaisee, että miten se pelittää. Mutta sinne sen pitäisi saada sitten seuraavaksi asennettua. Saa nähdä vaan miten tuo ilmanputsarin kanssa nyt menee, kun se tulee ihan eri kulmaan se kaasari. Ryypyosat täällä on täysin samat, että ei olisi tarvinnut vaihtaa ollenkaan, mutta no onpa nekin nyt sitten uudet tuolla. Kaasuvaijerin liitos oli täysin sama, eli se meni tonne heittämällä. Eli se tulee tähän vaan tällä lailla.
Ja nyt kun on tää saatu laitettua, niin kannattaa varmistaa, että tuo kaasuläppä tuolla avautuu kokonaan. Eli näissä, ainakin tässä mönkiässä on justiin tää rajoitin täällä tuolle kaasulle, eli se on tuommoinen ruuvi tuolla. Ja sen kannattaa tästä nyt säätää sitä kuntoa. Kokeillaanpas. Joo, tämä avautuu kokonaan, ettei tätä tehdä mitään. Hyvä. No niin, nyt saatiin tuo kaasari tonne paikoilleen. Ihan hyvin se sinne näköjään istuu ja tuo ilmanputsari. Mulla on tuossa tommonen silikooniletku, niin sen pitää jotenkin tonne patentoida. Koska tuo kaasari on nyt niin eri kulmassa, tai niin paljon ylempänä, että se ei tajaa tonne kyllä mennä kovin helposti nyt. No pitää nyt katsoa. Mutta tuo itse asiassa tuo kohokammi on nyt täysin vaakasuorassa. Mä en ymmärrä, miten se edes voi olla. Se on nyt täysin vaakasuorassa. Jotenkin niin vaikea uskoa, että tommonen patentti nyt toimii, että käänti tuon imukaulan vaan toistepäin, mutta no, se toimii. Ja tosiaan tämä bensan suoritin tuli tässä mukana. Tämä uusi bensan suoriti, niin totta kai mä sen vaihoin sinne. Nyt on paljon paremman näköinen kuin se vanha. En tiedä kuinka vanha. Olikohan se alkuperäinen se vanha, mikä siinä oli, mutta no, luultavasti oli. Niin, ja tämä tulee tosiaan muuten näin päin. Tässäkään ei mitään merkintää ollut. Mutta näissä on niin kuin yleensä nuoli, ja se osoittaa tonne tähän paksumpaan päähän päin. Eli niin kuin sen virtauksen suuntaan, eli tämä menee niin kaasarille tämä tästä sitten. Mutta aika monesti, mitä mä oon huomannut, niin näitä laitetaan väärinpäin. Näitä bensansuodattimia, letkuvia. Eli tämä on niinku, laitetaan niinku tämä osa alaspäin. Eli se olisi vähän niin kuin tavallaan ongen koho sitten. Itse asiassa mäkin olen joskus laittanut, silloin kun mä en tiennyt mistään mitään noista mopohommista, niin mä oon laittanut joskus sen väärinpäin. Koska mä oon ajatellut niin, että sillä ei ole mitään merkitystä, kun minä sen laittaa, mutta on sillä vähän merkitystä kumminkin. Eli näin päin sen kuuluu laittaa. Ja teitä nyt varmaan kiinnostaa, että mistä tämä mun kaasari nyt oli, minkä mä tänne valittiin. Eli tämä on Yamaha DTR 225 Crossista. Eli tää on crossipyörästä. Ja se on niinku se, en mä tiedä onko se 225-kuutioinen. Tämähän on oikeasti 229. Mutta jos se on se 225-kuutioinen se, niin se on erittäin lähellä sama kuin mikä tämä näin on. Ja siinä tosiaan oli tuo 34 millin kaasari vakiona. Ja tässä oli se 30 milli. Eli mä luulen, että sen pitäisi toimia ihan hyvin tässä. Tätä isompaa tähän ei varmaan mitään järkeä laittaa. Että nytkin siellä on niinku se 2 milliä on täällä nyt. On liian pieni tuo imukaula. Eli olisi pitänyt sitä imukaulaa isontaa ja kanttoa olisi pitänyt muokata, mutta en mä nyt semmoseen ryhy. Että semmoinen pieni pykälä siellä nyt ei mua niinku sillä lailla haittaa. Eli tää on tosiaan siitä TTR 225. Tämä kaasari ja tää maksoi hurjat 40 € toimitettuna, että tää oli käytännössä ilmanen. Ja tuo vakiokaasari, tuo olisi ollut huomattavasti kalliimpi. Eikä mä edes viittinyt miettiä, että mä olisin se hommannut. Eli tässä oli se ongelma, että mä tän putsasin täysin ja kävin läpi, mutta en saanut tyhjäkäyntiä toimimaan. En tiedä mikä siinä on. Että onko se jotain hapettumaa niin pahasti vai mikä siellä on. Niissä jossain kanavissa mitä sisällä on. Vaikka mä kaikki ne kävin tosi huolella läpi, mutta en saanut toimimaan. Eli mulla oli tässä koko ajan ryyppy päällä, että mä sain tyhjäkäynnin toimimaan. Saan nähdä miten tää uusi nyt pelittää sitten. Ja tässä kaasarissa oli semmonen jännä juttu, että tää pitäisi olla täysin käyntikuntoinen. Eli tää on valmiiksi säädetty tää kaasari jo. Ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Mä en kyllä nyt, siis jos tää olisi 2 tahti, mä en ikinä uskoisi noin. Mutta 4 tahti, niin ehkä se voi, siis 4 tahti toimii niinku paremmin, vaikka siinä onkin säädöt niinku pielessä. Jos vertaa 2 tahtiin, 2 tahtia ei välttämättä toimi ollenkaan, mutta
Tai 2 tahtia on paljon grantumpi niille säädöille kuin 4 tahtia, mitä mä itse oon huomannut. Eli voisiko tää kaasari olla oikeasti nyt semmoisissa säädöissä, että tää toimii täydellisesti? Siis mä oon jo ihmeessä, jos tää lähtee käyntiin. Et saahanko me tätä käyntiin edes? Mun mielestä siihen on ehkä 50% mahdollisuus tai jotakin. Katsotaan. Saa nähdä. Mua vähän jännittää, että saanko tuota värkkiä ollenkaan käyntiin. Totuuden hetki. Tämän pitäisi olla täysin nyt säädöissä siihen crossiin, mutta se on lähes samankokoisella moottorilla kuin tämä. Että en mä usko, että siinä pitäisi nyt ihan dramaattista eroa olla kumminkaan. Mutta juu, lähdetään testaamaan vaan. Että. Siis mä kyllä on ihan ihmeessäni, jos tää lähtee käyntiin. Mä en luota yhtään. Noin, ja täällä on yli 10 lämmintä. Mulla on tossa tuo hallilämmitin ollut päällä. No niin, totuuden hetki. Ilman ryyppyä. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Tää ei oo koskaan käynyt näin nätisti. Mitä ihmettä? Siis mitä ihmettä tapahtuu? Toimiiko tää oikeesti? No nyt? Ei, kyllä he sammuu. Mutta siis... Mitä ihmettä? Tää oli oikeesti säädöissä, ainakin jollakin lailla. Mitä ihmettä? Siis tää lähti heti käyntiin. Siis tämä on jotain aivan uskomatonta. Säätäis nyt vähän tyhjäkäyntiä pikkasen isommalle. En ois kyllä uskonut. En ois kyllä uskonut, että tää lähti käyntiin ihan niin kuin saman tien. Tosi vaikea uskoa. No niin. Kyllä. Se on vähän iso. Ja mitä lämpöisenä säätää, sitä paremmin on tyhjäkäyinen. Aika jännä kyllä. Ja miten he näin toimii. Mut tää onkin vasta tyhjä käynti. En ois kyllä uskonut. No joo, kaasun kanssa ei kyllä toimi. Jos laittaa nopeasti kaasua, niin meinaa sammua ihan. Joo, tässä nyt vähän toimii jo, mutta ei se kyllä ihan säädöissä oo. Pitää vähän kokeilla säädellä. Tässä on tosiaan seosruuvi täällä pohjassa tässä kohtaa. Nyt se on aika lailla hyvin. Elikkä mä säädin tän nyt äkkiä vaan niin, että tää käy nyt kaikista koviten tyhjäkäyntiä. Silloin tuo säätö on aika lailla kohdillaan. Tai ainakin, että niin tällä pystyy testaamaan vähän, että miten tää toimii jo ainakin tällä säädöllä. Kokeillaan nyt.
Mitä tää kuulostaa. Kyllä. Käy ihan älyttömästi paremmin nyt. Elikkä mä noin kierroksen verran laitoin kiinni seosuuvia noin. Ehkä noin kierroksen verran ja tyhjäkäyntiä pikkasen isommalle. Ja se on siinä. Aika nopeasti sai kyllä tän toimintaan tämän kaasarin, että vaikea kyllä uskoa, että näin yksinkertainen homma oli loppujen lopuksi tuo. Pitää vaan ratkaista tää ilmanputsari homma, että pitää mun siirtää tää ilmanputsaria tästä vähän eri kohtaa, että sen saa niinku eri kulmaan tai jotakin muuta. Tossa näkyy tosiaan tuo kaasari nyt. Hyvin kyllä kiertää nyt, paljon paremmin kuin ennen. No joo, se menikin tuo ilmanputsari tähän yllättävän hyvin. Se piti ottaa vähän tuohon vinoon nyt, eli se on yhdellä pultilla vaan kiinni, mutta tuo penkki kyllä pitää sen paikallaan myöskin, että ei se hirveän paljon pysty sitä heilumaan. Eikä nyt se on ihan niinku tavallaan kunnolla. Juu, pitääkö vähän vielä testiajolla. testiajolla ja ihan nätistihän tuo peli. Vähän on kylmä keli vaan, kun on tämmönen reilu 10 pakkasta, mutta ei se haittaa. No, on vähän hiuksetkin näköjään jää.
normaali. Mutta joo, ihan hyvinhän se pelitti. Mutta semmosen ongelman mä huomasin, eikä kun tällä päästään pisemmän matkan nyt isommalla kaasulla, sitten päästään kaasun pois. Niin kuin pisemmäksi aikaa. Sitten laittaa kaasua, niistä se tahtoo vähän niinku poata tai niinku ei sais bensaa ollenkaan. Siitä se niinku vaikuttaa. Mutta jos se aika on niinku lyhyt, siinä vaikka jotain sekuntia, muutama sekunti vaan ja kaasujen välissä, sit se toimii. Mutta jos se aika on vaikka 10 sekuntia tai jotain semmoista, niin sit se tekee sen boo-jutun. Sitten vaan ryyppy päälle, sieltä toimii. Et se ei jotenkin saa bensaa niinku sitten tavallaan kun on vähän aikaa tyhjäkäynnillä. Tää on aika jännä homma, mutta jos näin kauan aikaa on tyhjäkäynnillä, nyt kyllä toimii sen taas. Et se on niinku... Mä oikein tiedä mistä se johtuu. Jättää kaasun vastaan noin. Se voi kyllä johtua ihan sitä seosruuvistakin vaan, että pitää sitä säätää puolikierrosta johonkin suuntaan, pitää kokeilla. Ja nyt on melkein kiinni. Olisiko se nyt kierroksen verran auki mulla seosruuvilla. Sitä vois kokeilla vielä hieno säätää. Mutta näin paikallaan se toimii tyhjäkäynnillä ihan just niin kuin kuuluukin, että siinä ei oo mitään, mutta justi sen vedätyksen jälkeen se tekee välillä sen pouvaushomman. Mutta joo, ihan hyvinhän tuo pelittää ja täyskaasulla on kyllä ihan järjetön teho kun vertaa aikaisempaa. Eli sillä vanhalla kaatarilla mulla oli ihan liian pieni pääsuuti siinä, eli se ei toiminut niinku yli 3/4 kaasulla oikeastaan ollenkaan, että se niinku hyytyi vaan. Koska se suuti oli liian pieni, se kävi laihalla. Ja nyt mä pystyn vedättämään ihan täyskaasullakin, että on kyllä niinku melkoinen se tehoero, mikä nyt oli niinku silloin aikaisemmin. Niin sen puolesta ainakin pelittää hienosti. Muistaakseni se meni niin, että jos tuo seosruuvi on alle 1 kierroksen auki, niin sitten pitää laittaa pienempi tyhjäkäyntisuuti. Ja sitten jos se on enemmän kuin 3 kierrosta auki, niin pitää laittaa isompi tyhjäkäyntisuuti. Mutta jossakin kaatarissa meni justiin toistakin päin, mitä mä oon säätänyt, että en tiedä kuinka päin tässä sitten on, mutta yleensä se on justiin niin kuin miten mä tuossa aikaisemmin sanoin. Eli jos tuo nyt ei korjaudu sillä seosruuvisäädöllä, niin sitten vois kokeilla vaihtaa sitä suutinta, mutta kyllä se noinkin toimii aivan hyvin, että ei tarvitse välttämättä ollenkaan. Mutta sitä neulaa mä ajattelin kyllä säätää vielä. Eli neulaa kun nostetaan, niin sitten menee rikkaammalle ja neulaa kun laskee, niin sitten menee laihemmalle. Mutta pitäisikö mun vähän kokeilla nostaa nostaa neulaa, että saisi pikkasen rikkaammalle. Mä nyt kokeilen sitä ainakin eka, että jos sillä sais vähän niinku sitä kaasuvastavuutta pikkasen parannettua sillä niinku isolla kaasulla. Tai kohtuu puolikaasulla ja siellä suurin piirtein, niin siitä se tuntuu vähän niinku ehkä, tai varsinkin just niin kuormittaa noin, niin tuntuu, että se olisi vähän niinku laiska se kaasuvastaavuus. Saa nähdä vaikuttaako se sitten mitään. Mutta joo, yllättävän helppo oli tuo kaasarinvaihto kyllä, eli lähestulkoon niinku bolt-on-asennus, että ei tarvinnut niinku hirveästi mitään muutoksia tehdä. Ja nyt toimii tyhjäkäynti ja nyt toimii täyskaasu, että nyt on niinku aika niinku huomattavakin parannus siihen vanhaan kaasariin ja on tossa nyt enemmän tehoakin tietenkin. Ja pitäisi kokeilla vähän mitä säädellä. Jos on kiinnostusta, niin mä voisin tehdä oman videon tuosta kaasarin säädöstä vielä tässä joskus. Mutta juu, ei tällä kertaa nyt tämä ihmeempi. Juu, oli ihan hyvä tommonen 40 € maksava kaasari. Yllättävän toimiva kapistus ja yllättävän helposti sai niinku tavallaan toimivaksi tän, että nyt niinku pystyy ajaa jo tällä näin. Että ei ollut mitenkään monimutkainen homma tuo. Juu, eipä tällä kertaa tämä enemmän. Morjens!